Moro taas. Ja tää on nyt tää mun uudempi video, että mä yritän tässä tehdä tää kolme asiaa, jotka vituttaa haasteen. Ja sit mä kerron tässä vähän niinku, mitä mä teen juhannuksen ja tällaisia asioita. Ja eikös mä haluun kiittää kaikkia tilaajia ja noit katsojia. Mä en taju, mä odotin, että niinku, kun mä lisäsin videot, siihen tulee joku pari sataa katsojaa. Siinä on kohta joku 3000. Oikeesti kiitti teille kaikille. Ja sit niin, ne jotka tilaa, niin hyvä juttu. Mä en kyllä tiedä, jatkaaks me näitte videoiden kuvaamista kauaa, mut kyllä mä näet varmaan jonkun aikaa vielä jatkaa, jos tulee ideoita. Sit nyt mä tulin tähän ulos kuvaa, koska joku sanoi mulle siellä kommenteissa, että mene ulos kuvaa, okei? Okay? Tai niinku, että mene metsään. Sit mä oon kattunut, tosi moni tekee videoita jostain metsästä ottaa video, mut mä ääksin mennä minnekään tonne korpeen ottaa videoa. Ei siinä ole mun mielestä idea. Tai siis joillain on. Jotkut haluu mennä sinne näin, mut mä oon mieluummin tästä takapihalla. Sit juhannuksen, eli huomen me lähetään mökille Lohjalle. Sit mun tyttöystävä tulee kans sinne, niin sit nää kolme asiaa, jotka vituttaa. Eka asia oikeesti, paskan puhuminen selän takana. Siinä on mun mielestä mitään ideaa, tai siis paskan puhuminen ja pahan puhuminen, ne on niinku kaksi eri asiaa kuitenkin. Pahan puhuminen on silleen, että niinku vaikka, että niinku kerrot vähän niinku omiin mielipiteet, että jos jollain on joku uusi paita, sit tietenkin sanot niinku jollekin sun kaverille, että okei, mä en tykkää tuon kaverin paidasta. Se on niinku pahan puhumista. Mutta jos sä puhut paskaan, niin sä niinku levität vähän niinku juorui siitä, että toi kaveri oli jossain bla bla bla. Kyllä te tiedät, mitä tarkoittaa juuri. Mä oon selittää. Niin sit niinku, mun mielestä se on tosi ärsyttävää, että niinku rupee levittää. Sanajahti. Ei vaan. Niin just, että sana selän takana levittää juorui. Mä en tykkää. Kaikista varmaan levitetään juorui. Mustakin varmaan puhuu tosi moni paskaa selän takana. Ei mua kiinnosta. Ei mun juttu. Sit tokaksi niitä mua vituttaa kaksinaamaisuus. Se, että porukka niinku esittää kaveria. Että se tulee sun luo, on sulle tosi hyvä kaveri. Mut sit sä kuulet joltain toiselta kaverilta, että se on niinku puhunut susta sille jotain ihan muuta. Että vitsi, mä en tykkää olla ton kaverin kaa. Että toi on tosi ärsyttävää. Ei näin. Ei mun juttu. Mun mielestä se ärsyttää kanssa tosi paljon. Sit kolmanneksi eniten, tai niinku kolmas. Mut eniten vituttaa pettäminen parisuhteessa. Siis se on maailman pellein, mitä mä tiedän ihan oikeesti. Jos sä me alat parisuhteeseen, niin sä tietenkin niinku välität siitä henkilöstä, kenen kanssa sä oot, et sä haluat tehdä sille mitään pahaa. Ja miksi sä sit alat parisuhteeseen, jos sä ajattelet, että okei, no mä rupeen pettää tota. Tai okei, ei sitä varmaan heti aluksi kelaa. Miksi sä mieluummin jätä sitä ja sitten jonkunkaan jotain. Ei siinä ole niinku mitään idea, että sä niinku samaan aikaan oot parisuhteessa, kun et sä teet jonkun toisen kanssa jotain samantapaista. Mun mielestä niinku, jos sä oot parisuhteessa, niin se on just se, että niinku vähän niinku omistaudut sille, kenen kanssa oot. Etkä niinku rupee pellele muittenkaan. Et se on joku sun lelu, niinku, millä sä vaan leikit, se tyttö, ystävä, poika, josta mikä onkaan. Ei, siis se on niin pelle oikeesti. Huhhuh. Valoja mä sanon niille, jotka pettää. Mä en tajua oikeesti. Sit niin. Mä lupasin, että mä otan mun koiran tähän. Se lähti jonnekin. Mä käyn etsiä se. Tuutte mukaan. Se makaa tuolla. Hei Lille! Lille! Oot sä ihan kuollu? Sano moi kameralle. Tuu sano moi. No älä. Sä oot laiska. Oot sä vähän laiska? No oot. Moi juu. Juu. Juu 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 juu. Mä puhun kaikkea hauskaa, kun mä oon koiran kanssa. Kyllä mä käyn hakea sen tuohon, mutta... Tässä on tää pikku. Tää on sikaisu. Mäyräkoira. Tää täytti just vähän käsit 5 vuotta. Älä murisi. Mä rakastan tätä. Tää on ihan sikaihana. Hmm. Sitten välillä tää on kyllä ihan hemmetin itsepäin, että se ei oo enää sit kiva.
Ja sit hei, muuten, jos teillä on ehdotuksia, millaisia videoita taas niin kuin mä voisin laittaa, niin kommentoikaa ihmeessä, kun mun loppu, rupeaa loppuun nää ideat, et mä en oikein yhtään tiedä, kun... Näitä ideoita on vaikea keksiä. Mut joku ehdotti, että mä tekisin semmosen My Day-video, mut se nyt on sit sellainen vähän niinku liian pitkä, että mä en tiedä jaksa mä kuvaa koko päivän, mitä hittoa mä teen. Ja näin. Sit tota... Teillä on jotain, joilla on joku... Vaikka Hesevlogi, moro. Niin sulla on niinku jotain hyviä videomuokkausohjelmia. Tai niinku et... Tai en mä tiedä onko sulla. Teillä on jotain introa ja näit, niin se olisi magia, jos teille kommentoisitte, mitä teillä on. Kun mä voisin kans, tää on ihan sika ärsyttävää, että mun kuva on pelkkää yhtä videoa. Sit mulla tulee jotain sanavirheet, mä en voi leikkaa niitä pois. Tai no voisin, mut mä en niinku tiedä mitä kuomuokkausohjelmiin mä rupean leikkailemaan. Mä sanon kaiken ihan suoraan tässä. Ja sit tota... Niin. Kommentoikaa ihmeessä mielipiteet tästä videosta, niin... Jee. Niin. No sit mä tiedän millaisia videoita mun pitäisi tehdä ja mikä tässä oli hyvää ja mikä ei. Okei, nyt mä ainakin ulkonkuvaamassa pyysitte sitä. Ja... En mä tiedä. Häh? Sano moikka. Noniin, moro kaikille.